olen Pauliina Tennilä, Viestintätoimisto Bravuran toimitusjohtaja ja yksi omistajista. Juha Mikkilä, Luova Työmaa, toimitusjohtaja ja strategi. Terve täältä Tampereelta. Ollaan oltu täällä Tampereen kauppakamarin kanssa jättämässä vastuullisuus-aamiaisseminaaria. Meillä on täällä mielenkiintoisia puhujia eri yhtiöistä, jotka ovat esitelleet heidän vastuullisuustekojaan. Lisäksi me ollaan puhuttu siitä, miten lähtee vastuullisuudessa liikkeelle pienin askelin, määrätietoisin askelin. Kaiken ei tarvitse olla valmista heti. Lisäksi me ollaan puhuttu siitä, kuinka sääntely tulee tähän mukaan ja tekee tästä sitten myöskin sellaisen asian, joka on pakko tehdä. Ja sitten esiin nousi hyvin paljon tähän viestintään ja yrityksen brändiin liitettäviä asioita vastuullisuuteen. Ja ikään kuin lohdullisesti voisimme todeta myöskin sen, että tätä työtä on tehty yrityksissä jo todella pitkään. Siellä on olemassa olevia asioita, joista kannattaa juuri nyt, kun regulaatiokin saapuu, niin ottaa mukaan tämä osaksi yrityksen strategiaa ja hyödyntää sitä liiketoimintakirjeenä. Eli kerrotaan näistä hyvistä teoista, jotka on jo tehty, ja niistä, mitä tullaan tekemään seuraavaksi. Niin niillä kasvatamme liiketoimintaa onnistumista ja teemme sitä kilpailuja. Jos vastuullisuusasiat, vastuullisuusviestintä ja raportointi kiinnostaa, niin ole yhteydessä. Viestintätoimisto Bravuran verkkosivuilta löydät yhteystietoja. Kuin myös Luovan Työmaan sivuilta työmaa.com aina apuna. Kiitos.